Kiekko-Vantaan kapteeni Joona Harjama, pudotuspelit starttaa lauantaina. Tuto vastassa, millä mielin pudotuspeleihin? No kyllä tosi innolla, että hieno päästä vääntää Tutoa vastaan. Et yhteistä historiaakin tässä on kertynyt ja semmoinen vastustaja meille, mikä on mieluinen, että päästään näyttää, että kuka määrää. Kiekko-Vantaa oli tosiaan runkosarjassa neljäs, miten sä niputtaisit joukkueen runkosarjaan? No paljon hyvää, että varsinkin syksy pelaa pystyttiin niinku voittaa tiukkoja pelejä paljon ja ei oltu aina välttämättä silloinkaan niinku dominoivia niinku tulokset antoi myötä, mutta sitten tuossa kevättä kohti vähän välillä tiukkoja pelejä hävittiin ja vähän taisteltiin oman pelin kanssa, mutta sit nyt kyllä kevättä kohden on taas saatu se yhteinen juttu löytymään sieltä, että tosi luottavaisin mielin lähdetään pelaa playereita. Miten sä laittaisit yhteen omaa runkosarjaa, 26 tehopistettä tähän runkosarjaan ja siinä Juuso Perttilä ja Anne Kivilahden kanssa hyvän trion muodostit? No joo, siis ihan hyvä ehjä runkosarja. Paljon tuli minuutteja ja ihan ok tehojakin ja tuntui, että meni oma peli eteenpäin taas. Tästä on hyvä lähteä kamppailemaan näistä tärkeimmistä peleistä ja kannusta. Tuto tosiaan viime kevään välierän vastustaja, niin minkälaisia ajatuksia herättää vastustajana Tuto? No tietysti siellä on eri joukkue tietyllä tavalla kuin viime vuonna, mutta kyllä me tiedetään, mihin siellä voidaan iskeä ja tullaan iskemään niihin tiettyihin paikkoihin, että meille mieluinen vastustaja. Runkosarjassa keskinäiset kohtaamiset tasan 3-3. Millaisia nuo runkosarjaväännöt tällä kaudella oli? No joo, tasaisia pelejä, että varmaan sillä saman linjalla jatketaan, että hyvä joukkue on vastassa ja vauhikas lätkää tulee varmasti olemaan nämä playeripelit, että jännä nähdä, mitä sarja tuo tullessaan. Kiekko-Vantaa on äärimmäisen yhtenäinen joukkue tälläkin kaudella. Mikä on suuri vahvuus lohipaidalla, kun lähdetään pudotuspeleihin? No joo, niin kuin sanoit, niin yhtenäistä peliä pitää pystyä pelaamaan. Ja se on se keino, millä me on pärjätty ja millä tullaan pärjäämään keväälläkin. Että siinä on oikeastaan se, että yhdessä toisillemme kimpassa pelataan, niin silloin paras tulos tulee ihan varmasti. Pudotuspeleissä aina pienet asiat ratkaisee. Mitkä asiat tulee korostumaan, kun kiekko tippuu jäähän lauantaina? No kyllä se vaan on se kamppailupelaaminen mun mielestä ja puolustuspelaaminen totta kai, mutta pitää pystyä olemaan tylyä, että sitten kun on paikka ratkaista niitä pelejä, niin silloin pitää ne pelit laittaa pakettiin, pelien hallinnalle ei sinne saa mitään merkitystä, että kumpi sitä vie, vaan se, että kumpi pystyy olemaan tehokas ja tyly. Et pienet asiat, blokkaamiset, taklaukset, kaikki merkitsee, että entistä pienemmät asiat ratkaisee, niin kuin sanoit. Kiitos. Kiitos.